Morjesta pöytään kaikki Foren Netti TV:n katselijat ja tervetuloa mukaan lähetykseen. Lauri Tahko Pihkalan aikana golf oli Vierumäellä kielletty hedelmä, toisin on nykyään. Asiat on varmasti hieman toisi siitä ajankohdasta, että meillä on golfi yhtenä päälajina nyt suurimpana varmasti jääkiekko, mutta kyllä golfi tulee siinä hyvin pitkälle heti perässä. Että golfi on meillä ympärivuotista. Kesäpuolelle kun mennään, niin 3 kenttää, par 3 kenttä, coach, sitten meidän vanhempi kenttä, Classic-kenttä, joka nyt viime vuonna täytti 20 vuotta, ja sitten tämä uudempi Cook-kenttä, joka nyt on 4. kesää käytössä. Pääkentistä tämä vanhempi kenttä, Classic-kentän on suunnitellut Jan Cederholm. Se on vähän kapeampi kenttä, siellä on hieman enemmän metsää ja vesistöä kuin sitten taas tässä Cook-kentällä. Cook-kenttä on tämmöinen links-tyyppinen kenttä, missä erilaisilla heinälajeilla on saatu aika paljon ilmettä tähän kenttään ja siellä ei paljon näitä metsäväyliä ole. Siellä on haasteellisempaa sitten taas nämä pitkät traffit, mistä se on erittäin tunnettu. Golfissa tulos tehdään yleensä lähipelissä ja sitä on täällä helppo harjoitella. Joo, meillä löytyy molempien kenttien yhteydestä omat rangeit. Niissä on Classic-kentällä kurssipääty. Siellä löytyy isoja kohdeviheriöitä, missä pystyy harjoittelemaan lähipeliä. Sitten sen lisäksi tietysti on coach-kenttä, par 3 kenttä, jossa väylien pituudet vaihtelee 90–150 metriin. Ja ne on suhteellisen haastavia ainakin aloittelijoille, pitkäänkin pelanneille tietysti, että kannattaa käydä kokeilemassa. Pelaamisen ohessa myös kurssi- ja koulutustoiminta on Vierumäellä suuressa roolissa. Hei, älä nyt tänne päin lyö! Siitä. Kyllä siitä vielä lähtee, mutta kun kursseille. Yksi historia varmaan huonoimmista. Eli opetuspuolella meillä löytyy Vierumäki Golf School. Siellä löytyy kurssituotteita erinäköisiä, on lyhyempää viikkokurssia pitempänä. Ja sitten sen lisäksi tietysti niille asiakkaille, jotka tulee muuten vaan majoittumaan ja golfaamaan tänne, niin heille löytyy yksityisen ryhmäopetusta sitten tarpeen mukaan. Sitten sen lisäksi tietysti meillä on ammatillinen koulutus, meillä löytyy kenttähoitajakoulutus, kenttämestarikoulutus ja nyt 2 vuotta sitten alkoi toimitusjohtajille suunnattu koulutus. Että nämä on ne koulutukset, mitä meillä on golfin saralla. Suosituin kurssi on perjantaista sunnuntaihin oleva kurssi. Meillä on viikonloppuisin ollut noin 100 kurssilaista per viikonloppu sieltä huhtikuun alusta tähän asti. Et silloin ihmiset käy päivittämässä tietotaitoaan ja nauttivat sitten enemmän golfpelistä koko kesän aikana. Parhaat tasoitukset on ihan 3. ja löytyy ihan vasta-alkajille. Sitten sen lisäksi meillä on junioreille suunnattuja kursseja. Tässä siis Foren Netti TV-historian ensimmäinen jakso. Oikein paljon kiitoksia seurasta. No, chippi tuntuu ainakin olevan ihan ok kunnossa. Seuraavassa jaksossa jatsaillaan Porin merkeissä. Siihen asti, moro! Jatka vaan niin kauan kun onnistuu.